Hei ja terveisiä täältä editointipöydän takaa. Semmoinen ilmoitusluotoinen asia tähän alkuun, että yksi mun muistikortti korruptoitui tuolla reissulla ja siinä meni aika paljon videomateriaalia. Hävisi taivaan tuuliin siis ja se vähän vaikeutti ehkä editointia ja tarinan kerrontaa tässä alussa, mutta onneksi tuli GoProlla ja dronella kuvattua myös aika paljon, niin niistä sai parsittua kyllä vähän tarinaa kasaan. Sitten tuolta voi klikkaa tekstitykset päälle suomeksi tai englanniksi ja ei kai muuta. Näillä saatesanoilla niin nautinnollisia videohetkiä. Ihan alkuun mennäänpä ajassa vähän taaksepäin. Tässä on mun faija ja tässä on mun mutsi. Vuosi taitaa olla 86, eli meikäläisestä ei ollut vielä tietoakaan. Ne on lähdössä seikkailulle, laskemaan yhtä Suomen vaativimmista jokireiteistä, Poroenon Lätäsenoa Käsivarren erämaassa. Toi joki on kiinnostanut muakin jo pitkään. Toi karua erämaata halkuva vesireitti, jonka rannoilla ei ole asutusta ja jota ei ole padottu tai perattu ihmisten käyttöä varten. Toi tiettömien taipaleiden takana vapaana virtaava, kesytön joki. Sain reissulle kaveriksi kenetpä muunkaan kuin oman äidin, jolle tää reitti onkin tuttu jo monen vuosikymmenen takaa. Siinä on kyllä luottovaelluskaveri, jolta ei sitkeyttä ja sinnikkyyttä puutu. Matkustettiin Kilpisjärvelle juhannuksen aikaan. Se on veden korkeuden kannalta hyvä aika, koska silloin kivisissä koskissa ja nivoissa riittää vettä, eikä melontavälineen pohja raavi kiviä niin paljon. Silloin myös koskien kuohut kasvaa ja ne muuttuu aika paljon vauhdikkaammiksi, ja tää voi olla hyvä tai huono asia, riippuu vähän melojasta. Meidän suunnitelmana on lentää vesitasolla Porojärvelle, josta Poroeno alkaa. Eno on muuten muinaista murretta ja tarkoittaa suurta jokea. Puolessa välissä matkaa joen nimi muuttuu, kun siihen yhdistyy muita jokia ja se jatkuu Lätäsenona Markkinaan. Meidän matka jatkuu vielä Markkinasta päivän verran Karessuvantoon Rajajokea pitkin. Pituutta tällä koko reitillä tulee olemaan noin 130 kilometriä ja pudotusta yli 250 metriä. Vesitaso jätti meidät sovitusti Porojärvelle ja lähdettiin Meloen etsimään leiripaikkaa ensimmäiseksi yöksi. Me leiriydyttiin pienelle hiekkarannalle aivan Porojärven itäpäähän. Samalla paikalla mutsi ja faijakin muuten vietti yön yli 30 vuotta sitten. Tämä paikka oli aika kaunis ja vielä lumilaikuilla olevat läheiset tunturirinteet loi hienoa kontrastia maisemaan. Hyttysiä ei juurikaan ollut, mutta se nyt ei tarkoita, etteikö niitä alempana jokilaaksossa tulisi olemaan. Ja niitähän oli. Kello on vähän yli 12 ja pääsimme matkaan. Aika paljon kaikkea tuommoista pientä virittelemistä ja säätöä tossa on, mutta eiköhän se tästä taas rutinoidu nää matkaus. Niin nyt alkaa kuulemma Suomen pisin vesiliukumäki. Lämmin on, varsinkin kuivapuku päällä. Niin täytyy varmaan käydä tossa säännöllisin väliä ja sitten pulahtaa tossa joessa. Se ei nyt tänään ollut kuin vissiin 3 tommoista vähän reilumpaa, olisiko ollut 2-luokan koskeet. Mutta kiviä niissäkin on. Kai plehat päässä voi mennä koskessa, miksei. Ei rosku silmillä. Näkee selvästi, että tuo joki lähtee putoamaan tosta. Se on vähän enemmän kuohujakin.
tarkkaan pitääkö navigoida, että vaikka on vesi korkealla, niin tossa on silti aika paljon pinnassa kiviä tai ihan tossa pinnalla ollut. Tulla aika monen. Varo sitä! Sivua onko siitä? No niin, nyt on. Uhu! Satalitraa vettä täällä. Ja se on se toi alkupeitä ollut kova juttu. Aha, mutsi ui. Ranta. Mitä? No niin päästiin tän kosken alapuolelle, mutta siitä alkaa heti seuraava, niin käydään tosta Melotaan vastarannalle, käydään skauttaa vähän, et onko siellä yhtä isoja kuohuja. No, tässä onkin aika syvä ranta. Hyvin syvä. Onko siinäkin syvä? Ei oo. Okei. Oh. Ai ei oo syvä. Ai ei oo syvä. No niin, tässä vähän kiviä. Melo vaan! Yes! Siinä on kivi. Hyvä! Mulla on nyt reikä tässä räftissä. Ei ole mikään järre iso, mutta kyllä tää niinku ilmaa lähtee. Täytyy vähän sitten tutkia, mikä homma. Katoitko sen vettiin? Aha, täältä tulee kuplia. Okei. Ehkä se kestää leiriä asti. Alright. Sitten mennään. Taas näe yhtään mitään, mistä se linja oli. Hauska. Following a shadow down to the graveyard. Gonna say a prayer, gonna pay my dues. I've been running wild ever since I left Virginia, trying to find a face that might remind me of you.
see the sunlight rising in the mountains, orange and red in the morning sky. I know that the world is every step. Hey now. Lord, give me wings so I could fly away, fly. Ei synny kala. Any heart can shatter like a pane of glass. To the wind it scatters and lets go at last. Song for the ones in sorrow. Sing about the smiles that they'll never see. Sing about a love who's over across the mountain. Tell her that I love her. Don't you tell about, tell about, tell about, tell about, tell about, tell about, tell about. Mä tulin käymään tässä Lähikoskella heittelemään, mutta siinä ei ollut nypyä. Tässä kosken alla oli pikku tärppi, mutta varmaan joku pikku harri tai ei tullut ylösasti. Mut hieno keskiyön aurinko joka tapauksessa ja kyllä täällä kelpaa, vaikka onkin näitä kavereita tässä ympärillä. Tämän päivän melontaitapille osuu 3 aika isoa koskea. Ensimmäisenä Runkkakoski, sitten tulee Ruunakoski ja viimeisenä Tenomuotka. Nämä 2 viimeistä koskea on siis monta kilometriä pitkiä ja taitaa olla vähän vähemmälläkin vedellä luokiteltu tai ainakin 3. luokan koskiksi. Se oli poroniva. Poroniva. Ollaan nyt pätkän matkaa melottu. Tossa oli muutama niva. Melkein ehkä jo niinku kosken kokoisia nivoja. Korkea vesi. No sit sieltä pitää mennä nyt vähän kyllä tutkimaan. Se näyttää aika jännältä nyt. Ja tossa paha. Joo. No sen pystyy kyllä väistämään, kun tulee täältä tätä oikeeta reunaa, mutta Joo. sitten toi. Käydään kattoo se vielä. Tutkittiin aikamme Runkkakoskea ja äiti päätti olla laskematta sitä ollenkaan. Ja mä päätin nyt, että mä lasken siihen noin puoleen väliin. Otan siinä rantaan ennen sitä kaikista pahinta stopparia. Ja siitä sitten uitetaan noi räftit ohitte ja sen jälkeen pystyy jatkaa sitten melontaa ja siellä ei ole enää sitten vastassa mitään kovin hurjaa. Mä luulen, että tää oli ihan hyvä ratkaisu, kun ollaan 2 liikenteessä ja kuitenkin aika kaukana sivistyksestä.
semmonen oli Runkkakoski. Erikoinen nimi. Vähän satelee vettä, mutta se nyt ei haittaa. Tuolla edessäpäin aika makeen näköinen sadekuuro tänne tuntureille. Laskeutuu tuolta pilvistä. Täytyy käydä skouttaa toi Ruunakoski. Se on sitten nuottien mukaan 3-4. Näytti aika pitkältä. Katsotaan. Muutama itikka taas kimpussa. Me ollaan varmaan kilometrin nyt kävelty tänne kosken alle ja ei se vieläkään lopu tuolla. Mutta siis tässä on kyllä tämmösiä paikkoja, mihin pääsee sitten rantaan. Et käy vielä kattoo tuossa vähän matkaa eteenpäin. Come on. Noniin, tohon noin. No niin, Ruunakoski. Meni. Hyvä! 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 Eihän ne pitänyt ihan näin pitkälle tulla, mutta siinä olikin aika kova virta. No niin, päästiin maihe. Melottiin tosiaan vähän ohi tosta meidän suunnitelusta rantautumispaikasta, mutta päästiin onneksi aika nopeasti rantaan ennen seuraavaa mutkaa. Pidettiin pikku palaveri ja toi koski näytti ei älyttömän pahalta, mutta aika pitkältä, niin äiti lähti taas kävelemään rantaa pitkin ja mä laskin ensin yhdellä räftillä sinne melkein kosken alle ja sit kävelin hakemaan vielä toisen ja meloin sen perässä. Ruunakoski oli ihan hyvä koski. Ei ollut liian montaa pääkalloa.
Tenomuotka kyllä nyt yllätti vaativuudellaan ja munkin oli pakko ottaa sitten rantaan ennen sitä viimeistä koskipätkää, joten lähdettiin kiertämään. Mukava kävellä välillä. Jouduttiin tekemään 2 lenkkiä, koska kamaa oli aika paljon, mutta mä uskon, että tää oli ihan hyvä ratkaisu tässä kohtaa. Pari ötökkää. Joo. Oh, pari toi, se on ihan pää ihan täynnä. Se pitää katsoa alas. No niin. Hyvää huomenta. Huomenta päivää. Ollaan tässä Tenomuotkan kämpällä. Ja tässä eilen oli aika hauska, tuli yöllä niin 3 kaverin porukka. Siinä oli Korpiaakko, joka ollaan jo nähty erämessuilla, ja Antti oli suppilaudalla, joka todella on respektiä minulta ja varmaan monelta muutakin. Ja sitten oli Toomas. Tosi kivat kaverit ja mulla mäkärät söi tosi pahasti tulehdukseen asti. Sain Toomakselta niin tosi vahvaa kortisonivoidetta sekä sitten antihistamiiniä, niin viime yönä sitten vähän laski toi kuume ja muuta, että päästään taas matkaan ja nyt täytyy suojata hyvin toi kaula mäkäräisiltä. Tässä nyt pakataan viimeiset räfteihin ja matka jatkuu kohti Munnikurkkiota. Näin pääsimme matkaan taas. Ja koskihan alkaa heti tosta Juvan rannasta ja tässä on vähän kiviä. Laitetaan täpärä väistä. Tämmöistä pientä sivuamaa tästä näin, että pitää päästä ennen seuraavaa koskeen rantaan. Täältä pääsee sitten hyvin. Tää on vähän matala ja kapea. Pirun portti, aika tiukan näköinen kuohu. Se on aika lyhyt, mutta siinä on vaan tärkeää saada oikea linja, ettei ajaudu tuonne kallion taakse. Siellä on vähän ikävä olla sitten, mutta kai se pitää lähteä kokeilemaan.
Saavuimme nyt Munnikurkkioon ja sade loppu. Mäkäräiset, hyttyset ei. Tuolla oli hyvän näköinen leiripaikka, niin meillä otetaan vielä pätkän matkaa sinne tuossa vähän ennen koskea. Näemme siellä leirissä. Tarjoilija keitossani on Kärpänen. Tai Hyttynen. Vähän useampikin. No ne saavas sitä. Saatiin just ruuat tehty tuossa ulkona. No on pienet tulet tohon, mutta ei sillä ole mitään vaikutusta näihin hyttyseen. Näitä on ihan älyttömästi. Näihin tunnelmiin Munnikurkkiosta. Käytiin aamukahvit juomassa tuossa läheisen Nyppylän päällä. Siellä tuuli mukavasti, ei ollut sääskiä hirveästi. Toi on sen verran hazardi toi Munnikurkkio koski, että kierretään ja kannetaan kamat siihen kosken alle. Mä onnistuin ton heittovavan kärjen katkaisemaan tietenkin. Mä nyt koitin korjata sen tossa teltassa, mutta saa nähdä, että miten se kestää. Tänään olisi kiva vähän kalastella tuossa suvannossa. Täällä jatkuu tää Munnikurkkio koski tästä pätkän matkaa. Sitten tässä on joku alakoski. Varmaan käydään se tsekkaamassa rannalta, että minkälainen. Vähän mäkäräisiä tässä, mutta ehkä ne kohta karisee pois tässä alakoskessa. Alkaa pitkä suvanto ja vastatuuli, mutta tässä on varmaan hyvä vedellä tota uisten perässä. Toi tuuli nostattaa aika hyvät aallot.
Siellä soma pieni tupa. Hirvasvuopion autiotupa tai mä en tiedä onko tää sauna. Täällä on vähän lämmin niin kuin varmaan näkyy. Laitetaan teltat tuohon kuitenkin ulos, nukutaan siellä. Täällä on niin lämmin, ettei täällä pysty nukkumaan. Tässä on sen niminen saari kuin Kuolleen miehen saari. Siihen liittyy joku tarina, kun tässä oli ollut jotain asutusta joskus kauan aikaa sitten. Toi Blood Adventures Northin Petteri on kirjoittanut siitä tai löytänyt siitä jonkun tarinan ja laittanut sen nettiin. Varmaan löytyy hänen sivuiltaan. Oli ihan mielenkiintoinen. Toi muuten kyseisen kaverin ja Vegesaken pitäisi olla nyt niinku täällä samoilla tonteilla ja ei ole vielä jäbiä näkynyt. Katsotaan, jos me saatais loppumatkasta meidät kiinni. Meillä ei mitenkään älyttömän pitkiä, nimittäin nämä päivämatkat on. Mahdollisesti törmätään kavereihin. Nyt on muuten jotain tapahtumaa. Vai oliko se vaan pohjassa? Kato. Vettä. Pinta. Iso hauki. Onko se nyt niin iso? On se. Ei mitään saumaa saada sitä tähän haaviin. Noniin. Tosta olisi kyllä saanut ruuat useammaksi päivää, mutta kokeillaan nyt sitä harria vielä. Kaunis kala. Näin pinnis koskii, meinaatko laskea? Kyllä. Ei näyttänyt kovin pahalta, vähän kiviseltä. Vähän kiviseltä, että tarkasti. Sääskiä karkuun. Joo, ja on tossa muutama mäkärä. Leiryyttääkö myö tähän? Kerrytetään. Katsotaan telttapaikat.
Onko meillä 4 yötä jäljellä ennen karessuvantoa? Onko meillä niin paljon mukana? 3. 3. No huomenna munnikurkkia. Ei kuta nyt... Iso kurkkia. Iso kurkki on joka tapauksessa, joo. Ja sitten markkinassa. Markkinassa on mökki. Joo, kyllä mä muistan, että Paavo kävi mulle silloin lakua hakemassa keskellä yötä. Se tunsi silloin sen mökin pitäjän, vaikka se oli nukkumassa se rouva, niin se sitten Paavo sai kai tupakkia ja mä sain Fatsarin laksutsaa. Sitten me yritettiin liftata Kilpisjärvelle, kukaan ei ottanut meitä kyytiin, mutta sitten tuli toi postiauto tai päästiin sillä, koska auto oli Kilpisjärvellä. Tänään pitäisi olla vähän vauhdikkaampi legi. Tuossa on tämmöistä pientä koskea aika paljon. Mitä siinä on? Kinnerpuska, pultsakurkkio. Sitten on 2 kilometrin pituinen peeräkoski ja se on niinku luokka 3. Kaiken näköistä pientä kivaa. Joo, varmaan ihan hyvä melontapäivä tulossa. No niin, ja kerrankin ihmisten aikaa perillä. No niin, mikä? Isokurkkio, tupa. Kalakeittoa valmistuu täällä. Vihdoinkin mittakala. Laitetaan varmaan taas teltat tohon ulos. Sitten Petteri ja Vekesakke nyt tuli tänne samalle tavalle. Menivät justiin uimaan tuohon noin. Ja mukava oli jäbien kanssa jutustella. Ja tietysti, ja sitten jos joen varteen menee mutta niitä pääsee aina karkuun kyllä aika. Joo. Kyllä. Siis mulla on yksi hallupullo mukana, mutta ajatellaan, että on niin rankka reissu, että mä oon ottanut 1 huikasin vaan. Aha. Se ei ole edes maistunut. Joo.
Pidettiin yksi huoltopäivä tuossa Isokurkkiolla. Nyt kannetaan kamoja tosta ton Isokurkkion kosken ohi. Me käytiin jo eilen itse asiassa viemässä noin räftit ja kaikki muu melontakama tonne kosken alle, niin ei oo nyt sit niin paljon kannettavaa. Tossa on tänään vielä Vähäkurkkio ja sitten oli oliks Pahtakoski. Ja sen jälkeen alkaa sitten 15 kilometriä suvantoa tonne markkinaan, missä ollaan niinku viimeinen yö. Sitten mentiin. No kivi! Vähän vastatuuli ja vettä sataa. Kuuluu tossa mutkan takaa toi Vähäkurkkion kohina jo. Tosta muutama linja tästä Vähäkurkkiolla. Kiviä aika paljon, mutta laskettavissa. Kyllä. Päähineen vaihto. Sitä ei varmaan enää tarvita. Markkina on tämmönen muutaman talon pikkukylä tässä Kilpisjärven tien varressa. Majoituttiin tällaisessa kuin Lätäsenomajat. Saatiin tämmönen kiva pikku mökki tästä edullisesti ja
päästiin vielä saunaakin tuossa illalla, kun tultiin tänne. Miltä tuntuu, kun ei tarvitse laittaa leiriä tänään pystyyn? Nyt on kiva päästä saunaan ja valmiiseen kämppään. Et kiitos Lätäs Enon majat. Ajoin muuten parrankin eilen. Viikset sai vielä jäädä. Viiksethän on aina tyylikkäät. Ollaan tavattu ihan mahtavia ihmisiä tällä reissulla. Hauska ollut tutustua ja jutella, vaihtaa kokemuksia samanhenkisten ihmisten kanssa. Me melotaan tästä markkinasta vielä tuohon Karesuvantoon. Se on noin, olisiko reilu 15 kilometriä. Eli tänään vielä siis ihan täys melontapäivä tiedossa ja sää vaikuttaa ihan hyvältä. Plus 15, vähän tuulee. Viilein päivä varmaan tähän asti. On the road, headed back to New Orleans. Driving in the country, past old-timey scenes. Big birds were singing in the tall willow tree. Mighty fine. 3 words written on a paper bag. I miss you was written in a message in black. Thrown in a van 2,000 miles back. A better time. And how many souls and times that I've told, places that I'd want to be. And how many days when I could have stayed instead of just getting up to leave. And given we make time, I'll meet you down the line. A long coat walking on a New York street. A pack of crushed cigarettes that fell to her feet. Well, ain't it odd how some Niin, aikamoinen reissu takana ja kiitos kun olet mukana. Samoin, samat sanat. Paljon oli haasteita ja kaikista haasteista selvittiin. Kyllä. Hyvä matka. Nyt lyömme kamat kasaan ja lähdemme tarkistamaan Karesuvannon rajabaarin herkkuvalikoimaa. Mitä ja löytyy. yösijan. Kyllä. and how many souls and times that I've told, the places that I'd like to be, and how many days when I could have stayed instead of just getting up to leave. And given we make time, I'll meet you down the line. Down the line. We'll meet up down the